Ja sitä on Clyderi, hyvin hemmetti tuo on rumaa. Juo koupät! Hii! Mä oon oikeesti maailman paras ohjaimella! Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa lähdetään testaa pelaamaan ohjaimella ja katsotaan mihin mä pystyn ohjaimella Fortniteissa. Jos tuot uusi kanavalla, pistä kaikki kanavat tilaukseen ja pistäkää tykkäys videolle. Okei, let's see! Mä en oo tosi pitkä aikaa pelannut ohjaimella rehellisesti. Mä pelannut joskus pleikkari aikoina ohjaimella, niin katsotaan mitä musta on pleikkari ohjaimella pelaajaksi. No niin, ja sit mennään kattoo oikeesti osaaks mä pelaa ohjaimella. Rehellisesti jos mä voitan tän pelin ohjaimella, niin mä oikeesti aloitan pelaa ohjaimella tän peliin. Niistä on Clyderi, hyvin hemmetti tuo on rumaa. Onko mulla taktiikka? Tonne meni ihan vituusti vihuja suoraan sanottuna. Mennään hakee täältä nopee lootit. Onks täällä vihui? Tää vittua. Oh my days! Eka pelaaja ounattu! Vittu, täällä oli muuten seti tällä pelaajalla. Ja kruunu päähän. Tanssi. Kuule, mut katotaan. Deomaa! Ekas nipu ohjaimella osuu, niinku kreimää. Onko, okay, jos mä otan tästä oikeesti joku 10 tapon voito ees, niin sekin on aika kova suoritus. Niinku ohjaimella. Okei, okay, kattokaa mun buildaustaidot. Oho. Mä tuplat lähti. Oi. Ehkä me ei nyt olata enempää itteemme. Mut mitä mä katon joskus Levan ohjain pelaamista, niin ei Leva ollut kyllä todellakaan yhtyvä ohjaimella kuin minä. Voin sen sanoa. Mä todistan teille tässä videossa, että mä oon Levaa parempi ohjaimella. Missä tää jatkaa? Oh my fucking god. Anteeks! Mikä vittu toi on? Mikä toi oli?! Mitä vittua toi oli?! Toi veti mulla myöskin... Toi veti mulla jollekin piiskalla ättyä! Tripling! Gereim. Okei, mulla on 4 tappoja, ja tää on mun näköinen. Ui vittu, takana vihu. Okei! Tää on joku muksu, Tota sama jätkä! Mä klipattu! En mä jaksa! Mä ounasin toi, mitä vittu toi jätkä teki? Toi tuli tulla piiskalla taas vetää mua lättyy. Ota siitä ihan oikeesti. Mua ärsytti toi vihu ihan törkeen paljon. Kattokaa nää! Tripla editit! Melkein. Come on, boys! Kareem! Oh my god! Miks sä kaikki tulee aina näin äkäseen ja puskee, vittu? Kattokaa tää! Okei, mä oon maailman paras kränkkää! Oh my god, mä oon hullu! Pitäisikö mun vaihtaa ohjaimella? Kato päähän! Teoma! Ei ollut päähän kyllä, mutta naukahti!
What? Stay home! Siis ohjaimella on ihan helvetin helppo ampua oikeesti sniperilla. What? Vittu toi on OP oikeesti niinku ohjaimella snipuu. Mä en ymmärrä, siis ohjaimella muuten kaikki kodit ja kaikki tämmöset. Black Ops sun muut, niin on ollut niin jees. Aha. Kato, ihan kaikki osuu. Siis tappaks noi ton... Hää? Noi tappu ton pelaajan niinku what? Kato tuolla, tuolla! Siellä oli vihui, kato tolta nosekoukku. Oi saakeli. Te ei oo mikä aimi mulla on täällä ohjaimella, rekeli. Ohjaimella snipulla, mitä on hinkattia? Vittua. Okei, et sä nyt pitää alkaa yrittää. No scope, no scope. Deoma! Deoma! Mitä toi teki? Mulla on kaikki medaljat pelissä. Kaikki ohjaimella onnistuttu saamaan. Hei! Deoma! Full peace! Kattokaa! Mä pyöräytin, mä outlayasin. Au, man! You are so bad! You are so bad! Hii! Mä oon oikeesti maailman paras ohjaimella. Ei, mulla on 14 härkää taulus. Ei joua. Control and player check. Siis oh my god, mä oon niin oikeesti mekaaninen ohjaimella. Kumpikohan? Oo, oh, siinä oli. Hau! Pau! Pau! Okei, mulla on 15 härkää! Oi, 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 oi. Oh my god! Miks tää lähtee karkuun? Tää on 1v1. Miks tää Junne lähtee karkuun rehellisesti? Mitä vittua tää tekee? Full peace! Ah, mä suutun. Full peace! Aha! Pow! Oh my days! Oh! Now
Let's go, bro! Oi että, mikä peli tuli! Eka yritys ja ohjaimella tuli näin hyvä peli. Monta tappoa mulla oli? 16 tappoa, aika kova! Jos sä tuusi kanavaa, pistä kanavaa tilaukseen, pistäkää tykkäys, meistä odottaa helvetin paljon ja käykää laittaa koodi arskaa, kahdella on loppu, itemsoppi. Mut ei siinä seuraavassa videossa, se on mun puolesta, morjes!